Moikka Karla. Hei minä. Ootko sä mennyt kertomaan siitä Ainon salaisuudesta kaikille? En mä ihan kaikille kertonut. Tallinomistajat jäi välistä. Mutta silti, hän sanoi, ettei saa kertoa kenellekään. Ethän säkään ois saanut kertoa siitä mulle. Toi on eri asia. Ei kun tää on ihan täysin sama asia. Kerroitko sinä Aadalle? Kuka vitsin Aada? En mä tiedä ketä Aadaa. Se on se uusi tyttö, joka ratsataan nyt tuolla kentällä Kaunittorella. Se. Ehkä. Mä näin, kun Aino jutteli sulle siitä eilen. Sitten mä lähdin äkkiä Rabun kanssa maaston ja kun Aino oli mennyt kotiin, niin mä tulin takaisin, koska mä en halua, että se näkee mua. Onko se täällä tallilla? On, se on lakeisemassa päätallin voi itku, mitä taas äkkiä kadota jonnekin. No, mä oon menossa ratsastamaan kentälle pannalla, niin sä et voi tulla sinä aika varmaan. Joo, en. Mä meen harjoilemaan vaikka Rapuja vähän maastoon. Ei Rapu, mitä mun pitäisi tehdä? Voi Rapu, kunpa sä sait puhua, niin mä voisin kertoa sulle, mikä mulla on mielen päällä. Oota Kaunotar, mä menen hakeen harjapakin. Hei minä. Hei. Mä kuulin vähän sellaista, että jollain Aino-tytöllä ei olisi helppoa. Joo. Ja sen ongelman ja tarinan syy olen minä. Minä kerroin Karlalle ja Karlaan ei ilmeisesti voi luottaa. Onko se tumma hiuksinen tyttö Karla? On. Ja se kertoi sulle? Joo, kertoi. Pystyykö mä auttaa sua jotenkin? Kertoisiko vai jättäisikö kertomatta? No, itse asiassa joo. No, mitä? Mä en tiedä, että pitäisikö mun vaan piilotella Ainolta vai antaa asioiden tapahtua ja mennä niin kuin ne on. Yleensä kannattaa mennä virran mukana ja koska sä oot itse kertonut, niin sun pitäisi ottaa myös vastaan nämä seuraukset. Mutta jos hyvä tuuri käy, niin Aino voi olla sulle vielä ystävä ja sä vaan pyydät anteeksi, mutta voi käydä myös sillä lailla, että te ette välttämättä ole enää kavereita. No, musta tuntuu, että meidän ystävyys vähän niin kuin menee, koska toi on Ainon elämän tärkein niin kuin valhe. Ja nyt mä oon levittänyt sitä. Mä oon niin tyhmää. Et ole. Se oli vaan vähän tyhmää kertoa toisen salaisuus. Varsinkin jollekin uudelle tyypille, niin kuin, johon sä et tiedä voiko luottaa. Ei sun olisi tarvinnut kertoa tätä mullekaan. Tai et muuta ei olisi tarvinnut auttaa, koska mä oon uusi tyyppi ja sä et välttämättä luota muuhun. No, mä luotan suhun enemmän kuin Karlaan ainakin. Onko aina joskus pettänyt sun lupausta? Miksi tuossa ukkelissa on hämähäkki? Ei Aino ikinä kertonut mitään mun salaisuutta. No niin. No, sopiiko että sä et piilottelis välttämättä Ainolta, mutta et mene myöskään suoraan puhumaan, jos se helpottaisi. Eli jos se tulee mun luo, mä juttelen, mutta mä en myöskään mene karkuun. No joo, se on mun ohje. Koska mua on kiusattu ja mun äiti sanoi, että pitää ottaa vastaan ne seuraukset, eli kiusaajien ja se, minkä itse aiheuttaa, niin kannattaa miettiä niitä seurauksia ennen kuin tekee. Ja myös äiti sanoi näin, että kannattaa mennä virran mukana sinne, mitä elämä tuo tullessaan. Voi käydä hyvin ja voitte olla ystäviä, tai sitten huonosti ja ette ole ystäviä. Mutta yritä saada teidän välit kuitenkin korjattua sillä tavalla, että ette ainakaan olisi vihamiehiä toiselle. Joo, mutta mä menen nyt ratsastamaan, vaikka en mä tiedä kuinka paljon mä pystyn sitä nauttimaan, koska mä mietin koko ajan vaan Ainoa. Eilenkin maastossa mä joudun lähten karkuun aina. Mietin vaan sitä, että kuinka tyhmä ja huono ystävä mä olen. Joo, munkin pitää mennä hakemaan harjapakki, niin joo. Nähdään taas. Sä voit käyttää tuota harjapakkia, jos sä vaan viitsit viedä sen takaisin. Joo, kyllä mä voin viedä sen. Kiitos kun saan käyttää. Ja toivottavasti tässä oli jotain apua sulle. No, oli tästä jotain apua. Moikka. Yritä pitää kiva ratsastuskerta. Tänään on ihan mahtava sää maastoilla. Mä en tiennyt, miksi mä en mennyt maastoon. Joo, moikka. Mä oon maailman huonoin ystävä.
Miten musta tulee? Pidä kiva maastaminen ja varoitan, aina on tuolla päätallissa. Joo. Sitten kun mä tuun ratsastamasta, mä puhun Ainolle. Ei tää ratsastus tunnu oikealta. Mä oon pistänyt itteni ihan hirveäseen liemeen. Ja mun täytyy hyväksyä vaan se, että Aino ei halua olla mun kaveri enää. Ja tallilla ei ole enää vapaita kaveriehdokkaita, joten mä taidan joutua olemaan ilman ystävää. Otetaan ravia. Ei tää tunnu oikealta. Mä haluan mennä just hyppää maastoista takaa. Mä taidan mennä takas tallille. Ei tää tunnu hyvältä. Mä haluan päästä eroon tästä möykystä mun vatsassa. Ihan samalla kuin kavereita, mutta mä haluan päästä tästä tilanteesta eroon ja unohtaa koko jutun. Moi minä, puhuiko sä Ainolle vielä? No en mä vielä ehtinyt, kun mä tulin just maastosta, mutta mä menen kyllä puhumaan sen jälkeen, kun mä oon vienyt Ravun karsinaan. Hyvä juttu. Mä sanon vielä, että onnea ja kerro vaan totuus. Ei yhtään mitään pieniä valkoisia valheita, vaan totuus. Ja mä toivon, että te pystytte olla vielä sovussa ja niin kuin ystäviä, vaikka ette nyt mitään hengailisi koko aikaa, mutta sillä että te ette olisi mitään riidossa. Samaa mäkin toivon, mutta toivon vielä enemmän sitä, että me voitaisiin olla vielä ystäviä, vaikka mä aika lailla 99,99% mä tiedän, että se ei tule toteutumaan. Mun pitää nyt mennä, kun mun piti laittaa näille heposille päiväheinät tarhoihin, niin mun pitää nyt mennä. Moikka. Viola, tänne. No niin, Rapu, mä otan tuossa tuon pois, sit mennään karsinaan. Mulla on vähän muita juttuja nyt. Sitten vie nää nopea varustahuoneeseen ja sit Ainon puheelle. Moi. Moi. Voitaisko me jutella? Joo. Mihin mennään? Mennäänkö päätalliin? Okei. Mä kuulin, että sä olis kertonut Karlalle. Joo, mä tein niin. Miksi ihmeessä sä teit niin? Sä lupasit mulle. Mä tiedän ja mä kaduin sitä jokaisella ikisellä minuutilla ja tunnilla ja sekunnilla ja sadasosasekunnilla sen jälkeen, kun mä olin kertonut. Koska Karla vaikutti vaan niin todella mukavalta ystävältä. Ja mä halusin tutustua siihen. Ja musta sä et pitänyt laisinkaan. Säkin olet tosi ihana ja mä en tiedä mikä mun meni. Karla vaan sai mut puhuttua. Ja nyt sä syytät Karlaa tästä kaikesta. Mutta mä oon niin pahoillani. Ja mitä se haittaa? Se olisi tullut ilmi kuitenkin joskus. Mä en olisi halunnut, että siitä kerrotaan, että mulla ei varaa tunteihin. Siksi mä teen näitä töitä. Vaan se olisi ollut ihan ok, että mä olisin kertonut, että mä en saa hoitoheppaa, kun mä en käy tunneilla. Mutta rahoista mä en olisi halunnut kertoa mitään. Ikinä. Koskaan. Mä tiedän. Ja Karla levitti sitä kaikille. Mä tiedän, että mä en saa syyttää Karlaa, mutta Karlaan ei siis voi luottaa. Niin, ja ei voi luottaa suhunkaan. Mä pyydän sulta anteeksi. Mä toivon, että sä annat mulle anteeksi. No, mä annan sulle anteeksi, mutta mä en voi enää ikinä luottaa suhun. Sori. Joo, se on ihan okei. Joten ollaanko me nyt niinku... Voitaisko me olla vielä kavereita? Mä hyväksyn, että me käydään samalla tallilla, mutta musta tuntuu, että sä voisit hommata itsellesi jonkun toisen ystävän. Se on vaan minä. Joo, mä ymmärrän. Mä olisin varmaan ollut ihan samaa mieltä, jos mulla olisi tehty näin. Joten, mutta please, voidaanko me unohtaa tää asia? Sellainen, että ketään ei aleta kiusaamaan tästä, tai että me ei puhuta tästä enää mitään. Ja leikitään, että tätä ei ikinä tapahtunut. Miksi sä haluat, että sitä ei ole tapahtunut ikinä? Koska mä en haluaisi muistella, koska tää oli tosi tyhmä teko, niin mä haluaisin vaan unohtaa sen. Niin, eli sä haluaisit unohtaa meidän ystävyyden. Ei, vaan mä haluaisin unohtaa vaan tämän mun tyhmän teon. No, mä en oikeastaan halua unohtaa sitä, vaan mä haluan muistaa, millainen ystävä mulla oli, johon mä luotin monta vuotta ja mä kerroin sille kaiken mun salaisuudet ja vielä syvimmän salaisuuden. Ja 1-2 se levittää sen muille. Aha, no. Voitko sä olla edes silleen, että sä et puhu siitä mulle koko ajan? No, ehkä. Mut mun pitää nyt mennä. Ainakin me ollaan puhuttu nyt tää asia
puhtaaksi, vaikka mulla ei olekaan enää parasta ystävää. Kai mun pitää yrittää löytää uusi ystävä. Nyt oli kyllä luottamuskoetuksella. Puhuitteko te? Joo. No, mun pitäisi hankkia uusi ystävä. Ja että me ei unohdeta tätä, tai että se ei halua unohtaa sitä tapahtumaa, vaan sai muistaa, millainen ystävä sillä oli. Ja musta tuntuukin, että mä haluaisin hetken aikaa olla yksin, ilman että mulla olisi ketään häiritsemässä, kun Aino ei voinut edes ratsastaa. Joten mun mielestä mä voisin pistää rauhan tunneille ja jättää ne tallihommat kokonaan pois, sillä ei mulla oikein ole fiilistä käydä täällä, kun mulla ei ole kavereita. Onhan sulla mä ja Karla. No Karlaan mä en voi luottaa, koska sekin petti mun luottamuksen, vaikka mä itse sille kerroinkin. Ja mä kuitenkin haluaisin nyt ehkä lopettaa ratsastamisen, koska No en mä tiedä. Ei nyt vaan ole sellaista fiilistä. Mun pitää mennä, moikka. Me nähtiin nyt ehkä viimeisen kerran ikinä. Heippa minä! No heippa vaan sulle. Mikä nyt on? No me kuule puhuttiin Ainon kanssa. Ja meillä on enää ystäviä Ainon kanssa. Eikä olla muuten sunkaan kanssa ystäviä. Mitä? Miksi? Koska sinä kerroit Ainolle, vaikka mä sanoit, että kerro kenellekään. Koska sunkaan ei voi luottaa, niin en mä nyt sunkaan kanssa halua hengata. Ja mä aion lopettaa täällä Lomikin tallilla ratsastamisen, joten mä pistän ravun tunneille. Vaikka mun äiti omistaakin tän tallin, niin mä en täällä enää käy. Mun ensimmäinen ja viimeinen ystävä täällä Lomikin tallilla. Onneksi Bekin muutetaan huomenna täältä pois. Hei minä, sähän tulit tänne. Tämä on viimeinen päivä. Tänään mä hyvästelen ravun ja sitten en enää käy täällä. Miksi täällä on traille? Karla ja Anna muuttaa pois. Täällä ei ole tarpeeksi hyvää valmennusta niille ja nyt kun sillä ei ole enää kavereita, niin ne haluaa muuttaa toiselle tallille. Ne menee kultapokaalin tallille. Niinpä tietenkin. Onneksi Karla lähtee. Vaikka ei mua sen elämän kiinnosta. Mä menen nyt moikkaa rapua. Heippa, nähdään ehkä joskus. Hei hei. Moi Rapu. Kiitos kun olit mun hevonen. Mä en enää tykkää hevosista enkä ratsastamisesta, joten sä saat jäädä tänne tuntikäyttöön. Kiitos kuitenkin näistä hetkistä olit meidän tallilla. Anna on ihana. Kiitos vain. Mutta meidän lähtee, että me ehditään kultapokaalilla ajoissa. Hyvä. No niin minä, sanos heipat Karlalle. En sano. Ai niin. Hei hei Lomikin talli. Tämä oli ihana aika täällä, mutta nyt mulla ei enää fiilistä ratsastaa. Katsotaan syttyykö se joskus uudelleen. Ja ennen kaikkea Rapulle ja talli, pitäkää hyvää huolta ravusta ja toivottavasti tälle tallille ei käy mitään, vaikka mä en täällä enää käy. Oli ihanaa. Hei hei. Anteeksi, mitä sä kuulit? Niin, kuulin, että minä ja Aino eivät ole enää ystäviä. Karla ja Anna lähtivät täältä tallilta ja minä lopettaa täällä käymistä. Yes! Vihdoinkin tallille saadaan jotain rauhaa. Ihanaa! Mä pääsen tästä heti pitämään pienet bileet. Siiri, tuu messiin, käydään kaupassa. Pääsenkö mä liittymään teidän jengiin? Joo, tuu vaan. Oi kumpa mulla olisi vielä joskus varaa omaan hevoseen.